Aineistojen tilaaminen tutkijasaliin tai kaukolainaksi, käyttölupahakemuksen tekeminen tai kopiotilauksen tekeminen yksittäisestä asiakirjasta, kuten perukirjasta tai kantakortista, edellyttävät tunnistautumista. Tunnistautuminen tehdään Astia-verkkopalvelun etusivulla olevan linkin Tunnistaudu palveluun kautta. Aineistojen haku ja julkisen digitoidun aineiston katselu Astia-verkkopalvelussa on mahdollista myös ilman tunnistautumista, mutta silloin kaikki toiminnallisuudet tai hakutulokset eivät ole käytettävissäsi. Suomi.fi-tunnistaminen on julkishallinnon asiointipalveluiden yhteinen tunnistuspalvelu. Voit sen kautta tunnistautua verkkopankkitunnuksilla, mobiilivarmenteella tai varmennekortilla. Korkeakoulujen ja tutkimuslaitosten edustajat voivat käyttää hakatunnistuspalvelua ja viranomaiset virtupalvelua. Suomi.fi-tunnistuspalvelussa valitset haluamasi tunnistustavan. Jos tunnistaudut verkkopankkitunnuksilla, niin syötä avautuviin kenttiin omat tunnuksesi. Hyväksy tunnistautuminen valitsemalla Jatka palveluun. Jos käytät Astia-verkkopalvelua ensimmäisen kerran, niin syötä kenttiin pyydetyt yhteystiedot. Yhteystietoja käytetään tilausten ja käyttölupahakemusten käsittelyssä sekä laskutuksessa. Valitse myös kotiarkistosi valikosta. Kotiarkistolla tarkoitetaan sitä kansallisarkiston toimipaikkaa, jonka tutkijasalissa useimmin asioit. Hyväksy vielä palvelun käyttöehdot ja tallenna yhteystiedot. Jos olet käyttänyt Astia-verkkopalvelua aikaisemmin, pääset tunnistautumisen jälkeen suoraan käyttämään palvelua. Tieto tunnistautuneena olemisesta näkyy Astia-verkkopalvelussa sivun vasemmassa yläreunassa. Kun lopetat palvelun käytön, kirjaudu ulos sivun yläreunassa olevan linkin kautta.